niin nyt on legendaarinen polkupyöräjunatapahtuma-vuoro. Missä peili? Ei oo mitään peilejä. Jahas, kello on 7, taistellaan toisenlaisen ongelmien kanssa kuin aikaisemmin. Nyt kamppaillaan väsymistä vastaan ja aikaa. Tässä meidän reipas Mauri. Tässä reipas ajuri Jaakoppi. Ja tuolla on määränpää siitä 450 kilometrin päässä. Ensimmäinen pullo. Toinen pullo. Kolmas pullo. Kaveri alkaa virkistymään. Neljäs viimeinen pullo lähtee. Selvästi elonmerkkejä.